paketti paikalla. Uusi träkki tullut. Tän nimi on God in Me. Ja katsotaan, tää on mun honest reaction. Mä toivon, tää on hyvä. Mä en osaa olettaa yhtään, että minkä näköinen tää on. Let's just see, man. Let's just see. Katsotaan. Mä toivon, että tää on jotain hyvää, koska silleen... I've been wishing. Mä toivon, että tää on jotain hyvää. Ei ota housusta. Housuista. As you can see, leveä lahkiset. Boom! Tässä nää fittaa hyvin. Näissä näkyy tämmönen, siellä on money. Dollar sign. Ja toi ei oo mikään, tietsä, semmonen... Toi ei niinku tunnu, että se ois tossa. That's crazy. Ok, no näyttää hyvältä. Tää väri on vähän, tietsä, tumma. Mä olisin toivonut, että olisi ollut semmonen, tietsä, light grey. Mut niillä ei ollut tätä hupparia, niin mä en voinut tehdä settiä. Ja mä halusin tracksuit setin. Ja housut olisi ollut vaalea harmaan, mutta ei, huppari ei ollut. Tää on se big thing. Tässä on se isompi tässä selässä. Katsotaan minkälainen siitä tuli. Okei. YKK zippers. Tiedät, että on hyvä laatu. Ei oo jäämässä jumi. Joo, molemmilla puolilla. Ylhäällä ja alhaalla. Okei, let's see. Okei. Kova. Shit. Tää näyttääkin freshilta. Tää on vähän pieni. Mä en tiedä, onko toi hyvä vai ei. Onko toi oikees kohtaa? Tää huppari näyttää jotenkin pieneltä. No, katsotaan. Tosiaan, I saw God in the mirror. Aika bangeri. Siinä on nopat. Sitten tossa lukee He told me, take the risk. Mä otin riskin. Ja sit uudestaan, tuo näkyy pienellä. Tää. Se olisi voinut olla vähän ehkä täällä päin. Joo. Okei, no laitetaan tää päälle ja katsotaan miltä tää näyttää. Ait. Kyllä tää on aika fresh. Tää on hyvän kokoinen tää huppari mulle, tää on niinku täydellinen. Pau. Pau. Kato tästä on. Ainoa, että nää ei oo matching. Toi on niinku ainoa, mikä mä häiritsee. Tää on liian pienen, se on väärässä kohtaa se, mitä se olisi tossa. Se on tilattava uusi huppari. Yeah. Tiedätkö mikä tässä on parasta? Mä rakastan näitä huppuja. Tää on riittävän isoja. Tää tuntuu siltä, että on huppu päässä oikeesti. En mä tiedä. Huppari on regular size. Tää menee vähän tälleen. Mä en ehkä fiilaa tosta. Tiedätkö? Mä halusin zipped hoodie. Mulla ei oo tällaisia. Niitä on niin mä ajattelin, että pakko teettää itselleni tällainen. Tällainen näyttää aika fresh. Tää on aika hyvän näköinen tää huppari kyllä. I ain't gonna lie, bruv. I ain't gonna lie. Mutta mä tiedän fiilas tästä niin paljon. On tää silleen... Eikö se olisi mennyt paremmin, jos tässä ei ois tätä? Tai sit tää on fucked vittu. Miten mä saan ton tosta pois? Vittu se on tuolla? Ärsyttää. Pitäis olla tossa. Mä arvasin mä tein jotain vittu väärin. Mä arvasin se menee liikaa tonne. Okei, mutta tää on kyllä silleen... Jos tota ei ois tosta, ois vittun fresh. Tälleen näin. Tässä vittu fresh kyllä. Tota ei kyllä saa tosta pois. Ei sit millään. Tää on niinku... Ei tota ei niinku... Toi ei oo semmonen tietsä print. Tai silleen niinku... Hiffat, tää ei oo semmonen mikä... Tuntuu et se ois tossa. Se tuntuu kun siinä ei ois mitään. Toi ei tuu lähtee niinku ikinä. Toi on niinku ihan tiiäks... Tää ei oo lähtemässä mitenkään, vittu. Ärsyttää. No se on kai sit uut sampleja vaan paikalle ja... Kyllä se siitä, toi näyttää freshiltä kyllä. Tää on oikein kokonen. Toi on kyllä freshin kokonen. Sitten teette tollanen tohon. Sit se olisi ihan hyvä. Oikeesti. Täällä te näyttää takapäin.
ylhäällä. Se on leveät lahkeet tosiaan. Se on aika fresh. Mulla ei edes sukkia. Vittu tää näyttää freshiltä. Ainoa mä hertsee toi. Muuten tää on kyllä bangeri, bro. Mitä vittu? Laittaa vähän tälleen, bro. Tässä on takatasku. Let's fucking go. Taskut tällä. Laittuu kamat tänne näin. Joo! Tää on kyllä se, mä alan kyllä käyttää tätä joka päivä vittu. Katsotaan huppu, tää näyttää ihan sairaalta. Tää huppu on niinku ihan vittun hyvän kokoinen. Tää menee niinku suoraan mun päähän. Jos mä laitan sen tälleen tiukasti. Se niinku pysyy, koska mun kaljo, tiiätsä. Tää on kyllä nätti. Tervetuloa to the Lucky Team. Tän fitin nimi. God in you. I saw God in the mirror. Boom! Kato itteeni peiliin, mä näin mun Jumala on sussa ja mussa ja meissä. Ja kaikissa meissä, bro. God we trust. Tästä tulee vielä jotain hyvää. Mä vaan sanon sen. Ei mitään, kuule. Tässä oli tää honest review. Katsottiin rehellisesti, että minkälainen tää track oli. Mitä siinä voisi muuttaa. Mikä sun mielipide on? Laita kommentteihin alas. Niin katsotaan, mitä me saadaan tehtyä paremmaksi. Kiitos ja peace out.